ja 51 Hermanni. Heikkilä, Autoliitto, Härmä. 71 ja Piispanen jälleen. Kolmannen kerran lähdöstä ei mennytkään enää sieltä. Tuli Vimani vielä sitten rajummin. Kätki paikalta, eli olipas hurjan näköiset voltit. Eli Kimmo Vimaan ja useita kierroksia voltteja tuolla toivottavasti siellä. Kimmo tulee pois, mutta ei mitään hätää, valtakunnassa kaikki hyvin. 26 ensimmäinen semifinaali, taittelijat seuraavat 7. Olli Komppa, Hirvesonen, autourheilijat, Komppatila, Fiat. 1. Sami Jokinen, Lappeenrannan UA, SJAP Racing, Fiat, 4-5, Juho Väisänen. Kuolema moottorikerho UA, taksi Juhani Hiltunen, VV, 8. Markus Heinonen, Leppävirran Racing Team, Heinonen Racing, VV. 3-4. Kari Marttila, Yritone urheiluautoilijat, Kama Fiat, 20. Kari Piira, Yläkemion urheiluautoilijat, Kone Urakonti, Piira Fiat. Ja 4-7. Mikko Perälä, Lappajärvinen kuljettaja, R. Perälä Oy, Fiatillaan. Tähän lähtöön ovat alkuerän voitolla tulleet suoraan tuolta ensimmäistä ajetusta lähdöstä semeihin. Sami Jokinen.